ensimmäiseen vaihtoon tullaan. Kaksi siis eri ikäisyyden porukkaan. Oulun Uinti siellä ja sitten tuo muun porukan käyntiuimarina tulee OSS:n joukkue. Jukka Valkonen pääsi viemään siellä tätä vanhempien miesten kärkipaikkaa ja Oulun Uintista Juha Juopperi lähti tuon nuorten ikäisarjan alinaan edustajamatkaan. Puolimatka lähestyy. Toinen vaihto, kolmannet uimarit ovat kiivenneet jo korokkeelle suurimmaksi osaksi. Radalla 2 siis tullaan 100-120 ikäisarjan viestiä. Näyttävät vaihtavan kärkipaikallaan. Siellä Elias Jämsä lähti matkaan, Tuukka Korkala tuli oman osuutensa aikaan. Anteeksi, Juha tuli 53-73. Sitten tuo muun porukan ensimmäisenä vaihtajana HSS:n joukkue Mikko Mäki pääsi matkaan ja siellä edellistä osuutta oli Jukka Valkonen ja hänen osuutensa aikaan 1.00.06. Osuus alkaa nyt ja siellä Elias Jämsä oman osuutensa alkaa 60. Joonas Siiponen lähti viemään Ankkuri ja muun porukan sitten tuonne Ankkuriosuudelle ensimmäisenä Lari Sirmelä Speedmasters Finlandista, toisena HSS Mikko Säntti Ankkuriosuudelle tuossa vanhempien sadulta. Ankkuriosuutta tullaan, viimeinen 50 metriä radalla 2 jäljellä ja sitten tuolla radalla 6-5 tullaan sitten tuo seuraavan ikäsarjan kärkikamppailua rata 6 kärki ensimmäinen Speedmaster Finland, Lari Simelä ja Kristen Pohl Kilperi tuli sitten tulosella, mutta tuo vitonen on vaihtoi siellä Mikko Säntti, joka jahtaa kovasti. Radalla 2 tullaan maaliin, mutta tuolla radat 5-6 vanhempien ikäsarjassa armoton taka-ajon käynnissä. Vartalo mittaisilla erottaa tällä hetkellä, mutta matka taitaa loppua kesken ja vanhempien ikäsarjassa ensimmäisenä kello pysähtyy radalla 6 aikaa kauden, eli 9.23. Katsotaanpas vähän sitten tuloksia